kappale Kids of 88. Uudelta levyltä, joka ilmestyi 2 viikkoa sitten. Levy nimi on 1973 ja sekin biisi tuli jo. Äskeisessä kappaleessa oltiin teini-ikäisiä tässä seuraavassa biisissä. Ei niinkään. Tämä myöskin on biisi, joka ei ole tuolta uusimmalta levyltä. Mutta ennen kuin mä alan soittaa ja laulaa tätä kappaletta, mä haluan esitellä, että mulla on tämmönen vehje täällä lavalla. Tämän vehkeen nimi on Hokodel, jota ohjaa tällä kitaralla. Aina kun mä soitan ja laulan yhtä aikaa, niin te kuulette tämän uskomattoman kuoron, seireeni kuoron. Kuuletteko te sen kuoron? Biisi ja oikeastaan nämä kaikki seuraavat, muutamat seuraavat kappaleet, niin kertoo eri tarinaa ihmissuhteista. Ja tämä ensimmäinen menee näin, että vois hyvin olla niin, katsotaan, onks mulla oikea sadelle. Oli kerran matala, nyt se kirkastui. Vois hyvin olla niin, ettei me tunne ais. Mut sit jäätiin kerran juttelemaan sodan eteiseen, herättiin vielä, että lakkauden vasta syntyneen. Ihmeni aikaa rakkaus tähti 7, ne väittää se on kriisi, mä päätin, että mä hoidan tän jo. Tulkoon hankalaa ja olkoon vaikeaa, mä sun takias teen ihan mitä vaan. Joskus mietin, et sitten kun meidän rakkaus on teinin sammuksen huve. Jossain kerää teidän yllä, jos sä huomaat, kun sittenkin vanhentuneen. Kerran aamu kävelyllä, röpin sä läräsin mun autoksiin. Pidän mua kädestä kiinni. Kaikki meni täällä hirveäksi vähitellen. Me oltiin vuorotellen.